Käytännössä se voi viedä tänne ja sitten laittaa sen mihin haluaa. Koska tää on mustavalkokuva, niin me pystytään laitteilla kuin screen. Odotas nyt, overlay poisti valkoisen. Se jättää vähän reunaa tonne noin. Ja tästähän me pystyttäis tekemään nyt se, mitä mä ennen käytin, eli voidaan ottaa valintatyökalu, valita toi alue, painaa Ctrl Shift E, jolloin se invertaa, eli tekee päinvastaisen valinnan. Ja otetaan kynä, alt-pohjas valitaan joku lähestulkoon hyvä väri. Ja, ups. Otetaan uusi taso ja väritellään nämä kirjaimet tällä näppärästi. Ja kun mä painan noin ja otan tuon pois näkyvistä, niin meillä lukee siellä copyright. Mutta jos mennään helpommalla tavalla, niin me voidaan tehdä tästä kynä. Eli kun meillä on tämä alue valittuna, otetaan Edit, Define Brush Preset, kirjoitetaan tuohon, että Copyright. Nyt kun me mennään tänne valokuvan puolelle, niin meillä on se kynä jo valmiiksi valittunakin. Ja kun me painetaan hiiren oikealla, niin me saadaan se kynän koko kasvatettua ihan millaiseksi halutaan. Ja voidaan tehdä tästä copyrightista sen jälkeen millainen haluta. Tai siis varmaan ymmärrätte kyllä. Eli tässä oli parikin tapaa, miten saa tehtyä. Ja tässä kynässä on se hyvä puoli, että tässä pystyy aika simppelisti tekemään eri värisiä tekstejä. Eli lopputulemaksi voisin sanoa, että en tykkää Lightroomin copyright-työkalusta, mutta tietyissä tapauksissa on hitokseen paljon näppärämpi. Että tämmöstä. Kiitos teille. Kuulemiin.